Johanneksen evankeliumista luvusta 20. Tämä on yksi viime sunnuntai Raamatun kohta tai osa siitä. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. Samana päivänä viikon ensimmäisenä opetuslapset olivat illalla koolla lukittujen ovien takana, sillä he pelkäsivät juutalaisia. Yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Tämän sanottuaan hän näytti heille kätensä ja kylkensä. Ilo valtasi opetuslapset, kun he näkivät Herran. Yksi 12 opetuslapsesta Tuomas, josta käytettiin myös nimeä Didymos, ei ollut muiden joukossa, kun Jeesus tuli. Toiset opetuslapset kertoivat hänelle, me näimme Herran. Mutta Tuomas sanoi, en usko. Jos en itse näe naulan jälkiä hänen käsissään ja pistä sormeani niihin, ja jos en pistä kättäni hänen kylkeensä, minä en usko. Viikon kuluttua Jeesuksen opetuslapset olivat jälleen koolla ja Tuomas oli toisten joukossa. Ovet olivat lukossa, mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Sitten sanoi Tuomaalle, ojenna sormesi, tässä ovat käteni. Ojenna kätesi ja pistä se kylkeeni, älä ole epäuskoinen, vaan usko. Silloin Tuomas sanoi, minun Herrani ja Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuaita ovat ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Jeesus oli kuollut, ristiin naulittu, laitettu hautaan ja haudalle suuri kivi. Ja sitten hän tuli oppilaidensa luo, ylösnouseena kuolleista. Hän tervehti heitä, hän puhui heidän kanssaan, keskusteli ja opetti. Raamatussa kerrotaan, hän söikin heidän kanssaan. Häntä saattoi koskettaa, hän näytti, että hän on se, joka kuoli ristillä haavat käsissä. Ja ilo valtasi, opetuslapset Johannes kertoi, tietysti valtasi, riemua täynnä. Paitsi yksi ei ollut riemua täynnä. Hän ei ollut paikalla siellä, minne Jeesus tuli. Ja hän sanoi, minä en usko, vasta sitten jos näen. Ja voi laittaa sormeni niihin naulanjälkiin. Ilon pilaaja, en usko mitä puhutte, erilainen. Viikkoa myöhemmin tämä Tuomas oli yhdessä niiden kanssa, jotka kertoivat nähneensä Jeesuksen. Mitä ihmettä, yhdessä heidän kanssaan. Eikö hänen olisi pitänyt lähteä pois, koska ei uskonut ja pilasi toistenkin ilon? Ja eikö toisten olisi pitänyt työntää hänet pois? Mutta niin ei ollut tapahtunut. Hän oli yhdessä toisten kanssa. Pysytään mukana, eikä työnnetä pois. Sovelletaan tätä moniin tilanteisiin, moniin asioihin, ihmisiin. Ja sovelletaan varsinkin tähän, pysytään mukana ja pidetään mukana. Kutsutaan mukaan siihen joukkoon, joka uskoo, että Jeesus on noussut kuolleista. Ole tai toinen on Tuomaksen kaltainen. En jaksa uskoa. En ole kokenut samaa, mitä te toiset. En jaksa iloita. Tai ei ole elänyt niin kuin olisi pitänyt elää. Tai on tapahtunut sellaista, mitä ei ole tapahtunut muille. Mutta pysy mukana. Ja emmehän työnnä toista pois ja kutsummehan mukaan. Eikä Jeesuksen ylösnousemukseen uskovien joukko ole vahvojen, lujien ja onnistuneiden joukko.
epäilemme, teemme virheitä, lankeamme, teemme väärin. On murheita, on kipuja. Mutta tässä joukossa saa olla. Ja on hän, joka on vahva ja luja, joka antaa anteeksi, joka rakastaa niin paljon, että kuoli meidän puolestamme. Ja hänen lähellään, hänen kanssaan saa olla ja siinä on hyvä olla. Tuomas ei uskonut ja sitten vähän myöhemmin hän uskoi. Hän sanoi hienon uskon tunnustuksen, lyhyen ja hienon. Ylösnoussut Jeesus tuli sinne, missä hänkin nyt oli, puhui hänelle ja moittikin häntä. Ja Tuomas sanoi hänelle ja hänestä, minun Herrani ja Jumalani. Niin kerrottiin Raamatun kohdassa, jonka luin. Tuomas uskoi. Uskotko sinä? Ehkä mietit, onko se oikeaa uskoa, jota minulla on. Sanotko Jeesuksesta kuten Tuomas, minun Herrani ja minun Jumalani, sinä Jeesus olet minun Herrani ja Jumalani. Jos kyllä, se on uskoa ja oikeaa uskoa Jeesukseen. Sanoin, että Tuomas lausui hienon uskon tunnustuksen. Hetken kuluttua mekin lausumme ja vähän pidemmän uskon tunnustuksen. Sanotko sen? Yhdessä toisten kanssa, yhdytkö siihen, mitä siinä sanotaan? Jos kyllä, se on uskoa ja oikeaa uskoa. Sitä samaa uskoa, jota Tuomas tunnusti. Sitä uskoa, jota koskevat suuret lupaukset, Jumalan lupaukset. Se, joka uskoo, pelastuu. Se on sitä uskoa, jossa Jeesus on mukana, hän, joka pelastaa, nostaa ja kantaa. Minun Herrani ja Jumalani, Jumala tuli tänne, tähän maailmaan, näytti meille itsensä, minun Herrani ja Jumalani. Katso Jeesusta ja näet Jumalan. Näet, millainen Jumala on. Kuuntele häntä ja kuulet, mitä Jumala puhuu. Katso, miten Jeesus kohtaa ja kohtelee ihmisiä, niin Jumala kohtaa ja kohtelee sinuakin. Katso Jeesuksen ristiä ja näet, millainen Jumala on. Synti ei ole hänelle samantekevää. Ei ole samantekevää, mitä teemme tai teemmekö väärin, mutta Jumala itse otti kannettavakseen meidän syntimme. Kärsi niistä puolestamme rangaistuksen. Ihmeellinen rakkaus, sitä Jumala on. Katso Jeesusta, eikä tarvitse jäädä niihin ajatuksiin, että varmaan Jumala on, mutta ei voi tietää. Millainen hän on? Minun Herrani ja minun Jumalani. Tämä oli Jumalan tapa näyttää meille, millainen hän on. Hän tuli tänne ja nyt Raamattu kertoo hänestä, joka tuli tänne. Varmasti joku ja monikin, ja me itsekin saatamme sanoa, miksi ei toisella tavalla. Minusta olisi parempia tapoja näyttää, millainen Jumala on. Mutta Jumala valitsi tämän tavan, ja miten me voisimme sanoa, tee toisella tavalla. Hän on Jumala, ja me olemme ihmisiä. Tuomas uskoi. Miten hän sai tämän uskon? Niin, että hän kohtasi ylösnouseen Jeesuksen. Tämä tuli hänen luokseen, puhui hänelle ja Tuomas sanoi, minun Herrani ja Jumalani. Nytkin usko syntyy niin, se vahvistuu niin ja kasvaa niin, että kohtaa Jeesuksen.
Nyt me kohtaamme hänet siinä, että julistetaan, opetetaan, kuullaan Jumalan sanaa, evankeliumia, hyvää uutista Jeesuksesta. Vietetään ehtoollista, kastetaan ja julistetaan synnit anteeksi, koska Jeesus on kuollut puolestamme. Näissä on kyse siis näin suuresta. Jeesus tulee luoksemme ja kohtaamme hänet. Joskus yksi hetki voi olla ratkaiseva. Siinä tilanteessa kerrottiin evankeliumia, siinä Jeesus tuli luokseni ja antoi uskon. Tai siinä tilanteessa, siinä hetkessä usko uudistui, vahvistui. Voi tapahtua samaa ja hetkessä, mitä tapahtui Tuomakselle. Usein Jumala toimii pikkuhiljaa, vähitellen ajan kanssa. Siksi usein sinne, missä on Jumalan sana, evankeliumi, ehtoollinen. Usein sinne ja kohtaamme Jeesuksen ja saamme uskoa ja usko vahvistuu. Mutta olihan se erilaista, mitä tapahtui Tuomakselle. Ylösnouseena Jeesus tuli, missä Tuomas oli. Hän näki silmillä, kuuli korvilla ja sai laittaa vaikka sormet niihin haavoihin. Totta, erilaista. Silloin niissä tilanteissa Jumala antoi tapahtua näin. Mutta hienoa on tämäkin. Jeesus tulee meidän luoksemme sanoissa, joita meille julistetaan ehtoollisessa evankeliumissa. Ja hän sanoo meille, sinä olet Jumalalle rakas, kuolin puolestasi, syntisi on annettu anteeksi, taivas on auki sinullekin. Kohtaamme hänet ja hän antaa meille uskoa. Lopuksi tietysti tämä, Hannu, hienoa, että järjestit tällaisen juhlan. Kaikkea hyvää sinulle, hyvä Herramme siunausta, Herra sinun kanssasi edelleen ja sinun perheesi kanssa.